Mä tarttisin jotain syötävää. Hei, meekö sä siinä joella jo? Joo. Okei. Okay. Joo, mulla on vissiin yksi purkki tosiaan. Mä en oo syönyt mitään tästä pelialusta. Pitäisikö mun force feedaa sulle se? Kato, ettei ketään tuu. Se ei vissiin force feedaa koko. Tuo juoksee joku. Onks kaukana? Siellä sniperi paikalla. Okei. Mennäänkö me ottaa se tyyppi? Mennään. Kattokaa, saa sitten sieltä vähän ruokaa. Tässä voi mennä olemaan aika finaalissa. Missä se oli? Noin kuuset tossa vai ei? Se veti siellä niinku kumarassa. Katteli tonne vankilaan päin. Okei. Okay. Tuo se näkyy. Missä? Oikeanpuolimmainen korkea kuusi. Liikkuu siellä. En mä näe. Tää laiva keulassa ei varmaan koskaan mitään syötävää ollut. Näetkö sitä? Tossa kun on kaksi tollaista korkeampaa kuusta vierekkäin vai? Joo, se oli sen oikealla puolella. Nyt näkyy taas. Joo. Kattelee tonne päin. Joo. Siinä on kaksi tyyppiä. Onko? Oh. Ne ampuu. Joo, jonnekin. Pitäisikö mennä sivustasta? Mennään täältä takaa. Makaaks täs... toinen maas? Molemmat on silleen... Joo, toinen on vissiin polvilla ja... Vittu, mä saan ne tästä näin. Öllikää niiltä jotain ruokaa. Vittu, siellä on vaikka kuin paljon. Paljon niitä on siellä? 4-5 ainakin. Lähtiks joku juokseen? Joo, kirveen kanssa. Ammuiks se sinne? Mä ammun sitä. Hyvä. Kuoliks ne kaikki muut? Ei varmaan kuollu. Vittu, niitä oli varmaan niinku 5. Mun pitäis lataa. Joo. Perkele, kun niitä oli niin saatana paljon. Mä en tiedä, että saiks mä sen yhden, joka lähti sen kirveen kanssa juokseen, koska kyllä se kuoli. Putos. Kyllä se kuoli, joo. Oot sä etu vai takapuolella? Taka, niitten takaa siis. Mä menen tohon koivuin. Kuusten takapuolelle, katsottuna tuot vankilasta. Mä lähden juoksemaan sinne päin, mutta mä kuolen nälkään täällä. Jos te ette saa niitä tapettuja, niin jotain ruokaa. Onko ne vittu kuollut kaikki? En tiedä. Mä ammun sinne vähän tästä näin. Joo. Ei näy mitään liikettä. Ei. No voi olla siellä kuusealla venaamassa. Missä sä oot? Mä oon sun vasemmalla puolella takana. Okei. Okay.
Oliks ne miten pitkällä tästä? Tossa kun on tommonen ihme kaatunut puu, missä juuret sojottaa. Mä en tiedä nääksä sitä, se on tällä puolella. No, mut ei tosta oo kuitenkaan kuin joku 30 metriä tästä tohon eteenpäin. Mä niinku tossa ois ase poikittaa ilmassa. Se ei liiku mihinkään. Mä menen siihen lähemmäs. Ai sä oot menossa siihen just. Joo. Mä menen tältä puolelta. On siellä ainakin joku vielä. Nyt tossa on näkyy jengi. Tos. Ammu vaan. Joku siinä liikkuu vielä äsken. Joo, yhden mä ammuin tosta. Se sano aa sen jälkeen. Joo, vieläkin liikkuu. Nyt kuoli. Kuulu. Joo. Vittu, me saatiin siitä paljon jengiä. Vieläkin joku. Ampuks takas? En mä tiedä. Vähän kuulosti niinku ois ampunut. Mä kerran toiselle puolelle. Verta tossa ainakin niin vitusti on. Onks siellä joku vielä pysty? Sehän sulla paskeri. Ammuin päähän, nyt se kaatu. Silloin sniperi. Mä otan ton. Mä otan ton. Long range scope. Vittu, onko aina Daisy Finland porukkaa, kun ne on tolleen. Mä katon pelilistasta. Ei. Onks se ihan siin kuusen vieressä? Ne ei ollenkaan tajunnut, että mä olin näin lähellä. Ne katteli tonne ihan toiseen suuntaan. Ei, ne on kaikki kuolleita. Joo. Jättäkää mulle jotain ruokaa. Vittu, tsiikaa, kun siinä on 1, 2, 3, 4, 5, 6 jätkää. Nyt tänne no, yks makaa tuo pellolla jossain. Joo, niin 7 yhteensä. Nyt tulee mosini meikäläiselle. Joo. Tää täytyy vissiin heittää tohon maahan. Ah, nyt lähtee tulee safkaa kai. Pitäskö noi tagit heittää maahan? Mä oon tässä tulossa, mä näen kohta varmaan sen lentokentän. Mun pitäis mennä itekin syödä. Näillä on kyllä niinku aika hyvät varannot ollu. Joo. Saatana. Mä näen ton vankilarakennuksen. Mispä te ootte? Vankilarakennuksessa siellä eteenpäin. Miten sä sanoit ite, että missä on se kuusi paikka? Niin, missä on sniperit? Nee. Niin siellä alapuolella, alamäessä. Nee. Joo. Mä taidan siis selvitä. Samek, Crumpled, Violently. Täällä on kyllä kaiken näköistä kivaa. Taidan ottaa ton Huntin backpackin täältä, jos mä vaan saan sen. Ei, jostain syystä tää ei niinku anna ottaa näitä backpackeja. I'm extremely hungry. Vai saaks sä otettua? Ei niitä saa otettua, sun pitää oma heittää pois seka. Ai jaa. No voi vittu, joo. Joo, sit rupee lähestyy mestoja. Niin siinä ne kuuset siinä suoraan sen vankilarakennuksen alapuolella. Mm. Ne on. Pitäskö toi ammulaatikko ottaa? Siitä Orange Talon backpackista vai? Ota vaan. Mulla on aika paljon noita mosiniskoodeja jo. Näyttääks, että mä juoksen täällä pellolla? Tää on täynnä M4 skoodeja. Mistä sä juokset, Ilkka? Mä oon nyt niinku tän vankilan alapuolella kohta. Vankilan alapuolella. Juokse vankilan. Tuolla se juoksee. Aa, tuolla joo. Tuu vähän niinku oikeelle. Käänny oikeelle. Näet sä nyt? Tuolla, joo. Vittu, näet on kuus tässä. Sit se yksi oli siellä pellolla vielä. Ota Ilkka siitä joku reppu. Noni, lähetään.
Mennä. Liivin. Mennään johonkin, niin voidaan syödä. Joo. Tämähän meni hyvin.